Näin on, ja samalla tonttujen joulukiireet sen kun pahenevat. Kävimme Pohjanmaalla katsomassa, millainen meno Tyynelän tonttulassa on tähän aikaan vuodesta. Täällä Tyynelän tonttulassa on aina joulu ja tonttuja vilistää ympärinsä työn touhussa tai laiskottelemassa kukin persoonansa mukaan. Riihitonttujen ja myllytonttujen lisäksi nurkissa hiippailee myös saunatonttuja. Entisaikaan jätettiin vanhat löylyvedet näille saunojille, jotka rakasti saunomista. Idea tonttulasta lähti 1700-luvun pihapiiristä, joka kaipasi päätalon uuninpankolle kotitonttua. Mä hain meidän uuninpankkotonttuja ja niitä ei löytynyt mistään, niin sitten aloin tehdä itse ja sitten vaihtui tämä mun ammatti, eli tuli antiikkikauppiasta tonttumuori. Tonttuja syntyy nyt satoja vuodessa, sillä tonttujen häät ovat Tyynelässä melko tavallisia. Viime kesänä vietettiin Hilda-Marian ja Akustin häitä ja nyt talossa vilistävät myös kaksoset Tipsu ja Tapsu. No, kuinka jännittävä tämä tonttujen maailma on? No en nyt tiedä, on se jonkun verran. Onko se pelottava? Ei. Jokaisella tontulla on oma tehtävänsä. Oskari esimerkiksi pitää huolen kodin hyvästä hengestä. Vanha piika Martta taas pomottaa kyökkipiikoja. Päätonttu Topi johtaa sahtikerhoa. Minkälaisia sahdinnautiskelijoita tontut ovat? No täytyy sanoa, että niille maistuu. Joulun alla sahtikerhon kokoontumisia onkin pitänyt rajoittaa. Se on hyvä. Tontut täytyy pitää kurissa. Jouluna on paljon tärkeää tekemistä. Kyllä, kyllä. Mette jatkaa tästä koko viikon säätiedoilla, sen perään sport-uutisissa muun muassa suomalaisittain hyviä jääkiekko- ja hiihtouutisia. Meidän puolestamme näkemiin.